No niin, tervepä terve taas kaikille ja tervetuloa nyt takaisin pitkästä aikaa tänne Minecraft Multiplayerin pariin. On ollut tässä nyt kipeänä vähän aikaa, mutta kuten jo ehkä... Miksi en roska tätä minun pihaa jatkuvasti? Tekee mieli. Juu, eli tässä nyt kävi vähän sillä tavalla, että jos luitte sen tiedotteen, että kun minä sitten sairastuinkin sitten siinä samalla, niin oli vähän paskimpi homma, kun en voinut oikein... Sillä tavalla kurkku oli ihan älyttömän kipeä ja yskitti paljon. Ja sitten tietysti tämmönen normaali räkäkuume eli flunssa. Mutta niin, tässä jaksossa tai jaksoissa me ajateltiin... Ajateltiin tehdä itsellemme farmit. Mulla onkin jo tässä tämmönen ihan sopivan kokoinen sokeriruokofarmi, mutta viljafarmia ei ole. Ja tietysti eläinfarmitkin olisi ihan hyvää, koska siihen tuhosit ne. Wow, se oli iso laki. No joo, mulla heti vähän lagia. Server lagi. No joo. Näitä jatketsu on selittynyt voi. Juu. Niin, pitäisikö meidän niin kun alkaa ihan ekana tekemään vaikka se viljafarmi? Ure vain oot. Minä mä oikein se farmi? Häh? Minä tehdään se farmi? Me voidaan tehdä se oikeastaan ihan minne tahansa. Mut jos niinku tasa-arvon vuoksi tehdään tässä vaikka johonkin tähän niinku keskelle. Juu, kuulostaa hyvältä. Et suurin piirtein vaikka niinku jossakin tässä. Juu, vaikka siinä. No, vaikuttaa hyvältä. Seems good. Joku mikki on ollut vähän leikkitellä. Käyks me nopsaa tekemässä HM:lle? No, juu. Kia voi. Milla se HM teen? Mitä? Milla se HM teen? Teen vaikka stone. Ei me sen parempaa tarvita. Diamond. Siinä on aika yksi peli hyödyttömistä itemistä. Vai onko sitten? No ellet jos sitten semmonen ihan älyttömän himo farmari, niin sitten se tulee kyllä ihan käyttö. Farmille on lempipeli. Juu. No mie lähden metsästämään vähän niitä viljan siemeniä. Mulla ei ole yhtäkään puuta, mä en voi mitään. No, mitäs tässä meidän niinku ympärillä on? En minä tiedä. Oiskohan ne semmosia asioita... Oiskohan ne semmosia asioita nimeltä puut? Mitä? Mikähän se semmonen on? Wow. En mä tiedä, oot sä huomannut, mut myös ainakin jotenkin tää 1.4.2 päivitys on alkanut lagittamaan ihan älyttömästi. No se on kyllä totta muuta, ei sano. Oot joku siin jälleen. No, siis... Eihän se notch niinku sinänsä enää kehitä edes tätä peliä, vaan se on nyt kyllä niinku silleen dinnerbonilla ja... Et sepä on niinku tietysti periaatteessa ihan odotettavissa, että kun ne kehittää tätä... Niin sitä jatkuvasti, jos me rikon jonkun palikan, niin sitten se... Tai niinku vaikka esimerkiksi rikon paljon tätä viljaa, tai tätä... Tätä nyt on tai ruohikkoa tässä. Joo. Niin yhtäkkiä vaan näistä niinku palikoita alkaa rikkoutumaan näistä maista. Justi se joo. Ei ihan se oo. Mulla on tällä tää Iron Home mukaan. Minot understand. Mitä? Tää Iron Home, että mihin mä oikein pistän sen. Tai mihin mä alan tekemään. Herveritä taas pakko tähän mun mikkiä vaan. Mikki säätämisi ja random DRn kanssa. Älä puhuta vihma minä. Jos nyt tosta pysyis. Noni, eikä mitään, mihin? Hitto, me varmaan kyllä joudun taaskin vähän säätämään näitä, eli... Jesus, trees default. Joo, helpotti. Tai no, ainakin pikkusen. No se on hyvä. Jette bro. Jep. No perhana taaskin näitä lähtee näitä palikoita irti. Me nyt kerran niinku tässä vähän alku, vaikka 10 kappaletta näitä. Tääkin on sinänsä ihan hauskaa logiikka, että juu, rikonpa ruohoa maasta, saa viljan siemeni. Maken järki. Jep. Minecraft järki. Noin. Miks tossa on tommonen random crafting bench tossa? Because I felt like it. No joo. Okei, eli siis... Aloitetaan nyt vaikka niinku silleen 10:llä, että... Niinku 5 kai per... Joo, en minä nyt niin huono matikassa ole. Etpä. Okei, kun sä vaan mistä alan? No, kuokkaan nyt nämä molemmat puolet tästä. Voi vi... 5-5 niin.
Mitä me piti tässä? Tekisitkö tällekin puolelle? Ajan myötä. Hörpädi dörp. Puolelle kerralla. Hörpädi dörp. Hörpädi. Mitä sehän derpiä, se on puoli kerralla? Mitä? Puoli kerrallaan. No. Unoha. Joten? Monta saakka piti olla 3-5. No meikään tekemässä itselleni ämpäri, ellei mulla sitä täällä jo oo jossakin. Quickly. No eikä meillä niin iso kirja. Täällä on nyt saakelimoinen kiire. Ei tuosta näyttä rumaa. Noni, siinä. Nopeasti! Tulen! Taistelen näitä vastaan perikkille. Port that shit there. Me tarvittaa myöskin vähän valoa. Onko valo mukaan koskaan pelastanut ketään? Mitä? Onko valo mukaan koskaan pelastanut ketään? Tarviiko tuohon edes vastata? Kyllä. No eikö se valo niinku periaatteessa pidä nää monsterit loitolla tässä? No, kaipa tätä kerkkiästä, että miksi se nyt makeen jälkeen. Mikä hakemassa vähän luuta tuolta mun kotoa, niin... Bone mielellä. Mä voin tässä vaan alkaa näytellä. Bam. But you go wow. Okay. Where's my bones? Where's my bones, shit? Nyt tulee taas yskäsy. Arvaanko tehnyt mukavaa kurkulle tän koko aikana? Se on vaan terveellistä. Pieni sairaus ei oo koskaan tappanut ketään. Mitä? Pieni sairastuminen ei oo koskaan ketään. Ai pieni sairastuminen? Joo. No ei sitä tiiä, jos on vähän semmonen heikompi ruumis, niin kyllähän se sitten voi tappaa aika helpostikin. No niin, blendata ne uudestaan. Heikompi ruumis, niinku sinulla vai? Mikä? Ei mitään, loukkasin sinua. Kyllä minä kuulin tuo. Etkä kuulu? Kuuli. Etkä kuulu? Sanot, että mulla on heikko ruumis. Turpakin et kuulu. Hymyilä sanot tällä läpillä. Paljon sulla kautta bone millia vielä? 5 kappaletta. Eli... Y-ke-ne-di. No niin, that's about all right. Okei, mikä tekemässä itselleen nopeasti leipää. Hei muuten, onks sulla sitä viljaa? Tänne sillahan on sitä viljaa aika perhanasti. 25. Juu, anta sit se mulla vaikka siitä... Ootahan... Monta? Anna 7. Siinä vaikka 10, aivan sama. Heitit aika pirun monta, mutta yksikään ei osunut. Sä oot vaan huonottoman koppeja. Avot. Annan. Ajatta oispa se farmaaminen näinkin helppoa oikeassa elämässä. Vähän luumurskaa siihen, niin kaikki kasvaa heti. Mitä? Vähän luumurskaa siihen, niin kaikki kasvaa heti. Niin. Tai mitä ikinä onko? Joo, mistä saa haluumurska? Sinusta. Nyt tervi, en myi. Osa ainakin farmaaminen on ehkä vähän rankempaa silloin. Rajumpaa homma. Niin. Äijä homma. Minun pitää kasvattaa näitä viljoa, siksi minä tapaan minun possuni. Otan niistä luut, murskaan ne ja levitän ne pellolle. Ja sitten saan leipää. That's pretty fucked up. Jolla näistä ruokii muita possuja. Mitä? Eipäilästä ruokkii muita possuja. Ja sitten ne kasvaa isoiksi, että niitä tekee taas sama asia. Niin. Infinite loop. Onks sulla täällä chestissä mitään kiva? No ei siellä aukkeesta. Aijaa, ennäköjä. Miksi otit sen mun päiväkirja? Ei nyt tässä on päiväkirja. Otit. Anna se tähän. Aijaa, sä haluut vai? No arvas mitä sitten? No? Hetkinen. Tuota kumppi! Vittu juuri. Creeperi varo! Ei! Et räjäytä sitä tässä! No, ne räjäytä. Karkuun. You will never get your dog, Jari.
No niin, se on kuollut, mutta sieltä tulee toinen. Okei, tulee ähän. Mitä sä käyt? Ai, tossa on oikein tuo, ok. Mennähän nukkumaan. On se missä? Hetkinen. Tulen, perhä. Hypin metsikössä. Tulin. 90% katsojista me ei tule ymmärtämään tuota vitsiä. No en tiedä, me ainakin toivotaan edes puolet ymmärtää se vitsi. Toivon mukaan. Niin oot se nyt... Oot se nyt ihan tietoinen siitä, että missä sä oot? Totta kai, mä oon aina. Hetkinen. Hei, mä oon sun talon happy face. Min expa. Mä sit oot sieltä puolelta, okei. Mä valtan sun sängyn. No täällä ei oo kahta. Okei, sitten mene. Aita paska sitten. Tämä ei ole mikään vierasmaja. Mä luulin, että sä oot kaveri. Tää on creeperi meidän järvessä. Tiedetään, se on miun järvi. Mistä näitä creepereitä oikein tulee? No Saunalahdelta tietenkin. Ohoho, hyvä. Nyt kyllä oikein vitsin murjasit, Jallu. Samat sulle. Ja oot sä nyt vielä siellä sängyssä? Kohta juoksen. Pitää semmonen epic taistuttaa yhden... Get in the bed! Fuck, creeperinä kattelee minua oikein himokkana. No en kyllä oikeastaan voi syyttää sitä. Ui jumala, se teleporttas. Mit? Kyllä tää creeperi on päässä teleporttaille. Tovakin! Ah, kuoli. Randomin eeppiset editoimista aitot iskeen jäljellä. Oli tarkoituksena huti. Turpa kiinni. Sovitaan sitten niin. Sovitaan niin. Uskallakin nauraa jotain mitään. Tipuin alas, kuolin. Tai melkein. En kuollut, mutta oli vahinkoa. Vahinkoa, se sattui. Niin aiot se niinku mennä sinne nukkumaan vai? Olen sängyssä, turpakin. On randomin nukkumaan meno aika. Just näin. Öl. Piti sanoa möl, mutta olikin öl. Möl. Word first problems. It's a beautiful brand new day. Zombi palaa ulkona koko ihanampaa näkyä. Ei vittu. Kuulin creeperin äänen, se ei ollut mikä. Mistä tätä creeperit oikeesti tulee? Tää yks on meidän farmilla, Dovakin. Tiedätkö mistä se johtuu? Se johtuu sijusta. Se on se meidän creeper-magnetti. Miksi sä tossa sanoin teit? Eikö toi hiiltä? Ai miksi minä tein näin? Miksi teit noin? Miksi et tein sitä räjähtämättä meidän farmien vieressä? Kuten jo edelleenkin sanoin, tämä on minun farmi. No. Hä? Juu ei. Juu ei, toistan. Kerro huolis. Mene nyt sinne sisälle takaisin, tuonne noin. Mitä? Mene tuonne. Miks helvetissä? No kun se oli yksi juttu. No mikä? Yksi juttu, mene sinne. Kerro. Mene nyt perkele takaisin. En mene. En mene ennen kuin kerrot. En mene! Lä. Kyllä sä sinut nällätän mulle perkele. Get in the fucking house!